Yhteiskunnan puolesta todella lämmin kiitos siitä, että olette perheenne kanssa tämän yrityksen rakentaneet, synnyttäneet ne työpaikat ja mikä kaikkein tärkeintä, tarjotte suomalaisille monipuolista, maukasta kalaa sen eri muodoissa. Kiitos. V. Hukkanen Oy on Suomen suurin kalasavustamo. Panostamme oikeasti laatuun ja korkeatasoisiin tuotteisiin ja tuotekehitykseen. Ja tulemme olemaan yksi johtavista kala-alan yrityksistä Suomessa nyt ja tulevaisuudessa. 40 vuotta on merkki-ikä suomalaisen yrityksen toiminnassa. Kehittyäkseen se edellyttää investointeja, uuden tekniikan käyttöönottoa ja soveltamista, ideointia, jatkuvia investointeja. Ja tämä on varmasti ollut V. Hukkasen menestyksen eräs salaisuus. Muutama sananen historiaa tässä kohdassa on ehdottomasti paikallaan. Toni Hukkanen, tervetuloa. Alkuvuosina liikevaihto tuplaantui monena vuonna peräkkäin ja tiloja laajennettiin useasti. Silloin ei ollut kovin tyypillistä perustaa kalaliikettä sisämaahan, eikä ainakaan peltojen keskelle. Toisaalta ei se ole kovin tyypillistä vielä nykyäänkään. Tänä vuonna yrityksemme täyttää 40 vuotta, työllistää yli 100 henkeä ja liikevaihto on noin 55 miljoonaa. Olette kaikissa laatujärjestelmissä, savustamon kehittämisessä, kaikessa tällaisessa olleet alan eturivissä jo silloinkin, kun te olitte vielä pieni yritys. Nyt kun teillä on vahvasti jo kolmattakin sukupolvea yrityksessä mukana, niin se ei ole kovin tavallista. Ainoastaan 1 100 yrityksestä elää 3. sukupolvelle. Suomen Yrittäjän yrittäjäristin timanttiristi on myönnetty teille 40 vuoden ansioistanne yrittäjänä.